Merhaba dostlar, Life of Five Finlandiya'da yaşam YouTube kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kanalımızda Finlandiya'da yaşayan bir Türk bir aile olarak Finlandiya hakkında bilgiler veriyoruz. Yaşamımız Finlandiya'da nasıl geçiyor onlardan bahsetmeye çalışıyoruz. Eğer siz de bu tarz içerikleri seviyorsanız, Finlandiya hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Diğer videolarda olduğu gibi bu videoda ben çok fazla konuşmayacağım. Çok mutluyum, çok güzel bir hava var. Ve mutlu olmama nasıl sebebi ise Finlandiya'da yine bir ilki başlıyoruz. Ve çok güzel bir video serisine başlıyoruz arkadaşlar. Başlayacağınız bu video serisinin adı ise Finlandiya'daki etnik gruplar. Ya da bir diğer işte Finlandiya'daki azınlıklar. Toplamda da bunu dört bölüm halinde size yayınlamayı düşünüyoruz. İlk video yani şu an izlediğiniz video Finlandiya'da yaşayan Fin olup ama ana dili İsveççe olan insanların üzerine kurulu. Bu etnik grup üzerine kurulu. Bu video serisinin devamı niteliğinde ise Finlandiya'da yaşayan Samiler, Finlandiya'da yaşayan Tatar Türkleri ve Finlandiya'da yaşayan yabancılar. Yani 3 farklı videoya daha çekmek istiyoruz bu konu hakkında. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bay bay. Niin minun nimeni on Pirjo Hofström ja minä tulen tuolta Keski-Suomesta, pienestä kunnasta, jonka nimi on Karstula. Ja se oli semmoinen paikka, missä ei juurikaan ruotsia kuullut. Ja perheeni oli suomenkielinen ja, ja, sitten opiskeluaikana muutin Helsinkiin ja sieltä sitten muutin tänne Veenön saarelle, tänne Suomen saaristoon. Menin naimisiin ruotsinkieliseen perheeseen ja, ja vaikka minulla oli aika hyvät pohjat ruotsin koulussa, niin se ei ollut kovin aktiivinen se kieli silloin. Ja, ja perheessä sitten opetet, opin käyttämään sitä aktiivisesti. Ja, ja tämä alue, missä asun nyt, niin on hyvin ruotsinkielistä. Et... Joo, joo. Ja Magnus Hofström. Ja Földi Tamme Fors. Svenska delen Tamme Fors. Ja därifrån har vi flyttat söderut och mikä on sitten suomen ruotsalainen ja, ja minkälaisia ihmisiä he ovat. niin Minun mielestäni tämä ihmisryhmä on hyvin monipuolinen ja, ja tuota niin on erilaisissa ammatissa olevia ihmisiä, heitä ehkä määrittää se, että he ovat joskus muuttaneet tänne ja heidän äidinkielensä on ruotsi. Ja, ja sitten, sitten tuota niin, se kulttuuri sillä tavalla poikkeaa suomalaisesta kulttuurista, että heillä on erilaisia tapoja ja, ja, tuota niin, ja, ja kieli on tietysti sitä, siinä tärkeä tekijä. Sitten myöskin niin kuin hallinnon kautta niin on, on sitten maassa määrätty, että, että tulee olla niin kuin kaksi kieltä käytössä. Eli, eli Suomessa on ruotsin kielellä aika vahva asema periaatteessa, mutta, mutta, on tietysti aika vaikea niin kuin, toteuttaa sitä käytännössä, että, mikä, että kaikki dokumentit ja tieto julkaistaan ruotsiksi, että yleensä ruotsinkielinen tieto tulee sitten vähän myöhemmässä kuin suomenkielinen tai joskus saattaa jäädä pois, että tämmöisiä ongelmia on. Suomen ruotsalaiset oikeastaan ovat aika perhekeskeisiä ihmisiä. Olettaisin, perhe on rakas ja ystäväpiiri on rakas. Ja ja, ja, sitten tuota, niin aika voimakas verkosto e, ruotsia puhuvilla. Et siitä puhutaan, että se on tämmöinen ankkalammikko täällä, että missä ui näitä suomen-ruotsalaisia ankkoja sitten. Ja, ja, ja tota, niin heillä on yhteydet toisiinsa ja, ja, sillä tavalla on helpompi saada esimerkiksi työpaikka nuorilla, kun he tuntee siitä sopivasta, sopivasta tota verkostosta ihmisiä ja, ja sitten kun käydään tiettyjä kouluja, niin luodaan niitä suhteita. Ja... Mä tänkään po kun tänkään mä po sydkusten, kusten, av Finland. Ett smalt band där. Plus att man är en minoritet som egentligen klarar sig ganska bra i finska sammanhang. Plus också i, i andra europeiska sammanhang för att äh, svenska Med svenska språk har man ganska mycket lättare att lära sig. Andras språk. En modernare finlander är en sån som inte har någon skillnad, en finska eller svenska. Så so. vad, so, det går lika bra på engelska suomenruotsalaisia tunnetaan tästä juomalaulukulttuurista. Ja, ja tuota, sitten kun vietetään yhdessä juhlaa, niin otetaan se snapsia lauletaan. Tai päinvastoin otetaan ensin, ensin lauletaan ja sitten vasta otetaan snapsi. Helan gorsum hopparelalalalle jo helan gorsum hopparelalalle. Oden somitte helan tarhan ei halvan for helan gor. Sjung midsommar nog kanske närmast. För att då rör man sig enligt finsk tradition i kärgården. Egentligen, ja, det är det som jag känner till. Jag känner till inne i finska, i finska Finland så so att säga. Jag vet inte ja, hur det är no, där. Nu är det säkert, nu ska man ju till stugan där vi, vi också. <här>

aukusta, mä tykän susta, mä tykkään sust, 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 niin riivatusta. Ruotsin kielellä Suomessa ja ruotsin kielellä Ruotsissa on aika isot erot ja, ja tuota niin, siellä on myöskin sellaisia sanoja, mitä suomalaiset käyttää tai suomen ruotsalaiset käyttää, niin niitä ei välttämättä ymmärretä Ruotsissa. Ja, ja monet ruotsalaiset sanoo, että suomen ruotsalaiset puhuu muumi svenskaa, eli muumi ruotsia. Ja, ja tuota, niin, sitten mä olen myöskin kuullut siitä, että joku ruotsalainen äh, kertoo, että minähän osaan puhua suomea, mutta se puhuu niin kuin suomen, ruotsia. <laughs> että vähän, vähän. Mutta toisaalta niin, sama juttu on sitten suomen että, et, tuota, niin, siellä on äh, semmoisia sanoja ruotsin kielessä, mitä suomen ruotsalaiset ei käyttä, käytä. Että, e, no, esimerkiksi joku tämmöinen fiikka, mikä on todella käytetty Ruotsissa, että juodaan kahvia, niin sitä ei käytetä Suomessa. Jag har vara om jag pratar med en, leekkare, ska vi ja en, en läkare, apotek, butiken, sån här, Och de, svenska och jag märker har också varit på sådana ställen. Var, jag var, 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 där fanns en, det var någon kurs jag var på eller vad det nu var. Och, det var en, en pojke som pratade svenska och jag pratade svenska. Och när vi gick ut sen på kvällen i någon bar och så pratade vi svenska så såg man att folk började vända sig. Så vi svängde nog hastigt om till finska. Men det var någonstans där i kurjalla aivan no, näette. Nyt no kun illa meenät, me sovaan niin, että mä jäännä Svenni Omsen peräsin Aika hauskaa oli tietysti tulla tämmöiseen ähm, suomeruotsalaiseen perheeseen. Siellä oli tosiaan, kun kaikki kokoontui, niin puhuttiin paljon ja minäkin yritin puhua ja sitten mä yritin tehdä sen hienon. Meillä on koulussa opetettu, että täytyy olla kieliopillisesti oikein se lause ennen kuin sen sanoo. Ja, ja, minä muovasin sitä lausetta pitkään, että siitä tulisi hyvää ja kun minä puutuin keskusteluun, minä sanoin sen lauseen kauniisti. Mutta he puhuivat jo toisesta asiasta. Että, että tota, sanovat, että, Okei, että oli jotain sanottavaa ja sitten jatkettiin taas. Mä tunsin itseni, että mä olin vähän ulkopuolinen tai outo. Mun mielestä kumminkin mulla oli aika helppo, helppo tuota niin, saada kontaktia ihmisten kanssa ja tulla hyväksytyksi. Että voit ehkä olla, että että siinä oli muita asioita sit kuin mikä teki sen. mä en pyrkinyt muuttamaan heitä miksikään kuitenkaan. Tietysti on kulttuurieroja erilaisia, mutta ei niin suuria. Ja, ja sitten täytyy sanoa, että kun mä asuin lapsuuteni maaseudulla, ja se oli aika tota, niin yksinkertaista elämää ja, ja ihan lähellä luontoa, niin, se on vähän sama asia täällä, että on yksinkertaista elämää lähellä luontoa. Tämä on varmaan myös interessant. Hela det här vårt äktenskap, som hon har hållit på i lite 40 år snart. So, så mycket intressant för att vi har varit förständigt I början var det så där att om, man sa något, om jag blev arg och skulle säga något så kom det på svenska. Men nu efter 35 år så är det Det är ingen Så det där, I det fallet hade det varit riktigt att vi är fullständigt tvåspråkiga. Pirjo pratar svenska och jag pratar finska. Och, och samma sak just med, för Elin och Rasmus så har det varit, de har fått båda språken medan de har vuxit upp hemma. Och det har varit, jag tror att det har varit en stor betyder för dem också att man har behöver fundera på om man finska eller prata svenska. Det spelar ingen roll. Men jag ser det som en rikedom att kunna båda språken. Man träffar nog på sådana som bara kan finska. Och då börjar jag fundera på att jag är man. ja det är bra Και αραφήθη δίνλαν σένζους. Κκαναλεμούσα απονέ